Tänään aiheena podcastissa on työehtosopimukset, eli kansankielellä työpaikoilla kuulut TESit. Tänään pureudumme siihen, miten työehtosopimuksia neuvotellaan, ja mulla on täällä tänään vieraana monessa liemessä ja mukana ollut neuvottelupäällikkö Teppo Järstedt, ja minä toimin tämän podcastin juontajana ja olen ammattialatoiminnan asiantuntija Jari Mattila. Mutta nyt Teppo, voisit vähän esitellä itseäsi. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tosiaan Teppo Järstedt ja nyt JHL:ssä neuvottelupäällikkönä ja tätä yksikköä, mitä johdan, niin sitä olen nyt sitten johtanut sen syntyajoista alkaen. Aikaisempaa kokemusta tietysti löytyy raideammattilaisten puheenjohtajana ja JHL-hallinnon jäsenenä ja sitten tietysti ihan aktiivikentältä. Juuri tämä on se, miksi sain Teppoa monessa liemessä keitetty ja mukana ollut kaveri. Tässä on nyt meillä vieraana rautaista osaamista ja siksi lähdetään nyt pureutumaan tässä uudessa podcastissa, mitä JHL:ssä tehdään, niin tähän asiaan, että miten työehtosopimukset oikein syntyvät ja miten sä näet sen neuvottelutoiminnan. Voisitko kertoa meille? No se oikeastaan, että miten neuvottelutulos syntyy, niin sitä on aika vaikea kuvata tai ehkä se on raadollisimmillaan niin, että jossain kohtaa neuvotteluspöydässä todetaan, että ei ole enää käsiteltäviä asioita ja sitten vaan se yllättäen muodostuu se neuvottelutulos. Mutta tietysti, että jos ajatellaan neuvottelutoimintaa kokonaisuutena, niin sehän on paljon muuttunut tässä vuosien varrella. 2017 vuodesta lähtien itse istunut TES-pöydissä ja se asia on, tai siis se ikään kuin se hegemonia on niissä pöydissä muuttunut, että ollaan entistä enemmän menty